ehkä se on sillä tavalla, että yrittää tuota, sillä tavalla käydä se mielessä läpi niin kuin konkreettisesti vaikka, että jos siihen on tullut joku syy, niin vaikka, että, no, että nyt tuli liian nopeasti tähän suoritukseen, että tavallaan itsellä on se tieto siitä, että kun tulee seuraava tilanne, niin miten se onnistuu paremmin.